minkä takia metakognitio tarkoittaa sitä, että sä yrität muovata sun ympäristöä, ja tiedostamaton ajattelu on sitä, että sä yrität mukautua. Mihin sä perustat tämän väitteen? Koska metakognitiivinen mieli sanoo, että minä koen tällaista kokemusta tällä hetkellä, minulla on tällainen tila, ja kun katson tulevaisuuteen tai yritän miettiä, minkälainen tulevaisuus on, se on huono minulle, jolloin minä pyrin estämään sen tulevaisuuden puuttumalla siihen, kun taas ei-metakognitiivinen mieli elää kuin lammaslaitumella, ja sitten kun tulee jokin ilmastonmuutos, niin sitten se lammaslaitumella luonnollisesti mukautuu siihen ilmastonmuutokseen. Ja mä väitän, että jos meillä ei olisi tullut, koska kaikki, niin kuin, mitä me nykyään pidetään, mistä ilmastonmuutos johtuu, ne on kaikki hyvin niin semmoisia ongelmia, mitkä on syntynyt metakognitiivisesta toiminnasta. Vaikka niin kuin, meillä ei olisi tietokoneita, jos meillä olisi metakognitiota. Meillä ei olisi höyrykoneita, jos meillä olisi metakognitiota. Meillä ei olisi mitään tämmöistä. Perustele väitteesi. Minkä takia tiedostamaton mieli toimii niin kuin lammaslaitumella? Minkä takia se tiedostamaton mieli ei nyt sitten yritä muovata ympäristöä? No koska se mieli, joka ei omaa metakognitiota, ei välttämättä edes tiedä konseptista tulevaisuus. Se ei niin kuin huomaa sitä. Mutta kyllä muurahaiset rakentaa kekoa, vai ei ne vaan loikoille jossain? Joo. Mutta muurahaiset ei mieti, että okei, tuleeko nyt seuraavan viikon aikana monsuuni vai eikö tule, vaan ne vaan rakentaa kekoa. Vaikka... Mitä jos ihmisellekin semmoinen kelaaminen siitä, että mitä nyt tulevaisuudessa tapahtuu, vaan täysin niin kuin semmoinen havainto omasta ajattelusta, mutta se ei oikeasti vaikuta toimintaan millään tavalla. Sä toimit niin kuin sun tiedostamaton mieli sua ohjaa, ja sun tiedostettu mieli vaan sattuu tekemään jotain jatkuvaa analyysiä siitä, että mitä sä nyt taas duunailet. No näin mä sen sanoisin, että se on suurimmalti osalti onkin, että ihmisen arkielämässä se metakognitio hyvin vähän ohjaa sitä ihmisen toimintaa, mutta mä väitän, että se, missä metakognitio on äärimmäisen tehokas, on luomassa, että se luo instituutioita. Se suunnittelee abstrakteja konsepteja, okei, meillä pitää olla tämmöinen instituutio, joka taas ohjaa ihmisen toimintaa. Ja mä sanon, että niin kuin instituutioiden luomisessa niin kuin jotain niin kuin yhteiskunnallisia rakenteita, mitkä on aika abstrakteja asioita, mitkä metakognitio aika hyvin pystyy hahmottamaan. Se pystyy hyvin hahmottamaan niin kuin analyyttiset abstraktit rakenteet. Se pystyy muovaamaan niitä ja se pystyy toteuttamaan ne niin kuin meidän maailmaan, että me edetään siellä. Ja taas nämä instituutiot ohjaa ihmisen toimintaa. Mihin sä perustat tämän väitteen? Miksi se on metakognitio, mikä luo instituutioita? Miksi se on metakognitio, mikä on hyvä ennakoimaan sitä? Miksi se on metakognitiota sun mielestä? No, jos me mennään tuohon instituutioihin, niin siihen pitäisi perustaa ihan oma jakso, että niin kuin mikä on Ei, mutta ihan silleen niin kuin, ihan se perusasia. Jo. Mikä on se, mikä luo tämän eron? Siis kun sulla on tiedostamatonta ajattelua ja tietoista ajattelua, niin mihin sä perustat sen väitteen, että tiedostamaton ajattelu muovaa ympäristöä vähemmän kuin tiedostettu ajattelu? Mä sanon, että metakognitio ajattelee, että olen tällaista, minä koen tällä tavalla tällä hetkellä, mutta voi olla myös jokin toinen tapa, tai jokin toinen tila minun kokemukselleni, ja se voi saattaa olla parempi kuin tämä. Ja taas ei-metakognitiivinen mieli ei ajattele tällä tavalla. Se on tyytyväinen siihen tilaan, missä se on sillä hetkellä. Okei, ehkä sillä on joku pieni pyrkimys johonkin. Se on vaikka nälkä. Sä voit nähdä nälkää ilman, että sulla on metakognitio. Sä menet metsästämään, mutta tämmöinen näin monimutkainen niin kuin epätyytyväisyys tulevaisuisuuteen, se on metakognition ansiota. Mutta no siis se vaikka, että sä voit... Mä en yhtään ostaa tuota väitettä. No, mutta siis mä sanon näin, että vain metakognition omaava mieli voi sanoa, että huominen näyttää, tässä sanotaan, että ensi viikon perjantai näyttää tosi tyhmältä. Mä en halua, että se tapahtuu. Mä kehitän jotain työkalua, miten mä estän sen tulemisen. Miksi sä päätät, että metakognitio on mikä niin kuin tällaisia juttuja kelaa? No se on ainoa, joka voi kelata sitä, että on tulevaisuudessa perjantai 15.3. tai jotain tämmöistä.
se on menneisyydessä, mutta sanotaan vaikka... Eli siis tiedostamattomalla mielellä ei ole konseptia aika, eikä tulevaisuus. Mä sanon, että tiedostamattomalla mielellä on jokin konsepti, mistä meidän metakognitiivinen konsepti aika syntyy. On olemassa varmasti jotain, mitä ei-metakognition omistava mieli osaa varmasti jonkin verran suunnitella tulevaisuutta, varautua tulevaisuuteen, mutta näin monimutkainen ajatusrakennelma, mitä me nykyään mietitään aikana, niin sellaista mä en usko, että niin kuin ei-metakognitiivisella mielellä olisi. Mä voisin epäillä näin. Miten sitten, ehkä vähän nyt asiaan löyhästi liittyen, miten sitten vaikka linnut? Onko linnuilla metakognitiota? Hyvin luultavasti ei. Eli esimerkiksi muuttolinnut, jotka on silleen, että kohta tulee talvi, pitäisi lentää etelään, niin he ei niin kuin ajattele sitä, että kohta tulee talvi, pitäisi lentää etelään, vaan heidän tiedostamaton mieli duunaa sen. Joo, mä sanoisin näin. Ja paratiisilinnut, jotka rakentelee jotain taloja päästäkseen parittelemaan tai tekee jotain tansseja, niin ne ei niinku kelaa sitä, että kohta mä saan, vaan ne niinku vaan duunaa sitä. Joo, mä sanon, että... Mutta minkä takia se on sitten erilaista, että kun ihminen suunnittelee jotain tulevaa tavalla, tai siis niinku, jos sä katot niinku apina avaruudesta sitä ihmistä, joka suunnittelee jotain tulevaa ja sitten tekee jotain sen oman arvionsa perusteella, ja sitten sä katot vaikka muuttolintuja tai jotain paratiisilintuja, jotka tekee jotain ihan randomia vaikka niinku parittelun vuoksi, niin niinku, sä näet ihan tismalleen saman verran suunnitelmallisuutta näiden kahden lajin toiminnassa, niin minkä takia on sitten tarpeen jotenkin ihmisten kohdalla tehdä tämmöinen erottelu, että se on metakognitio, joka suunnittelee tätä tulevaa, ja tiedostamaton mieli vaan on lampaana laitumella. No mä väitän, että jos sä katot ihmistä, sanotaan vaikka simpansseja, ja sä katot, vaikka ne paratiisit lintuja, mutta mä väitän, että se apina avaruudessa katsoo, että ei hitto. Meillä ihmisillä on 10 000 kertaa enemmän suunnitelmallisuutta, miten ne pyöritää niiden elämää, koska nehän niin kuin suunnittelee kaiken etukäteen. Meillä on kaikki kvartaaliennusteet, kuinka paljon pitäisi tehdä tulosta tässä kohtaa ja tässä kohtaa. Ei lintu mieti, että minun tarvitsee saada 10 matoa per päivä ja sitten se tekee 70 matoa viikossa ja tällä tavalla ei lintu varmasti mieti. Se metsästää silloin tai lähtee keräilemään silloin, kun se metsästää silloin, kun se on tarvetta. Ja sitten kun se kokee, että se lapset on tyytyväisiä, se on tyytyväinen. Ei se mieti, että okei, minulla on nyt 3 poikasta. Jokainen lapsi tarvitsee 15 grammaa proteiinia päivässä, että se pysyy hengissä. Tämä on kaikki metakognitiivisen mielen niin kuin suunnitelmallisuutta. Miksi se on metakognitiivisen mielen eikä tiedostamattoman mielen? No koska tuommoinen... Jos sä kelaat niitä asioita ihan autopilotilla, sä tiedostat koko ajan kaikki sun tavoitteet ja sä et yhtään oikeasti mieti niitä. Minkä takia se on metakognitiota, että sulla on jotain abstrakteja tavoitteita? No vaikka tämmöinen analyyttisyys, että me erotellaan, että ihmisellä on, tai elävällä organismilla on proteiinin, rasvan ja hiilihydraatin tarvetta, niin se on jo periaatteessa metakognitiivisen mielen niin kuin luoma analyysi siitä, mitä energiaa elämä tarvitsee. No ei se välttämättä tarvitse olla. Se voi olla vain jotain, mitä sä oot kuullut ja sitten sä ajattelet niin. Joo, mutta siis jos sä kuulet sen, niin omaksut sen. Sitten sä kyttäät niitä kaloreita jostain. Kuuntele. Jos sä kuulet sen jostain ja omaksut sen, niin kumminkin se mieli, miltä sä kuulit, sanotaan, että sä oot vaikka kuullut sen konseptin luojalta, niin silloin sen konseptin luoja on jo ajatellut, se on käynyt metakognitiivisen prosessin läpitte ja on perustellut tämän, että tämä on hyvä konsepti, eli tämä tarvitaan. Mutta sä voit omaksua sen täysin ei-metakognitiivisesti ja rupeta seuraamaan sun kaloreita. Mutta se, joka on kehittänyt tämän konseptin, se on tehnyt sen metakognitiivisesti, analysoimalla elävän organismin energian tarpeet ja ne molekyylit, mistä se koostuu. Miksi se on metakognitiivinen prosessi? Koska se on analyyttinen. Se on analyyttinen. Niin, mutta sanotaan, että sä vaikka tutkit, että mitä ihminen tarvii. Ja sä oot vaan kiinnostunut sitä asiasta. Sä vaan tutkit. Sulla kerääntyy koko ajan tietoa ja ymmärrystä tavallaan. Ihan sä vaan nautit siitä, että sä opit jotain asioita. Ja sitten sä tulet siihen johtopäätökseen kaikesta, mitä sä oot oppinut, että hei, ihminen tarvitsee tätä ja tätä. Niin miksei se voi olla tiedostamaton prosessi? Sä vaan duunaat ja selvität asioita ja nautit siitä niin kuin lammaslaitumella. Ja sitten sä tulet siihen tulokseen ja sä kerrot jollekulle, koska sä tykkäät jakaa asioita. No, miksi sen täytyy olla metakognitiivinen prosessi? No siis se, että joku tieteilijä vaikka alkaa tekemään
tieteellisiä kokeita ja alkaa tekemään niistä tieteellisestä kokeista arkistoa, niin lammaslaitumella ei tee tieteellisiä kokeita. Se ei suunnittele etukäteen tieteellisen kokeen niin kuin muuttujia, että okei, milloin pitää olla tietty määrä muuttujia minun kokeessa, että minä voin hallita niitä, vaan se vaatii metakognitiota, eli että sulla pitää etukäteen suunnitella joku tietty koetilanne. Ja sä erottelet sitten mahdollisimman paljon muuttujia pois, eli se on hyvin analysoivaa toimintaa.